Niin, nopeeta huomenta. Mun täytyy tästä ihan just lähteä menemään. 5 minuuttia mun on aikaa tässä olla ja lähteä menemään. Niin mä yritin kuvata videoa, niin moneskohan kerta tää oli, kun mä yritin kuvata videoa tällä vehkeellä. Ja tää rupes valittaan, uskomattomasti tää rupes valittaa, että korttivirhe, niin perkeleesti. Ja sitten äskenkin tuli kirjoituslukuvirhe, ei tuu video, ei tuu kuvaa. Ja sitten yhtäkkiä se pätkäsi, että kirjoitusvirhe, eikä ole mitään video. Mä oon sen oliko toi 8. kerta, kun mä oon yrittänyt kuvata video, ja 3 kertaa se valittaa, että sulla on muistikortti täynnä. On se kyllä niin perseessä toi homma, ja mä oon tänne laittanut eväät jo, ja syönyt tässä jo nämä ja puhunut niin saatanasti videollekin kaikenlaista ja tommosta ja lukasin Nitlinkin lehden tässä ja Nitlin lehteä kattelin ja sitten mulle tuli mieleen, mulle tuli heti toi niin kuin tämä nallekarkit mieleen, että mä haluaisin nallekarkkeja Nitlistä. Mä en pitkäaikaan niitä syönyt. Ja sitten mä katsottiin tää postipaketti, minkä mä hain. Että mitä se oli, minkälainen postipaketti se oli, ja se oli tämmönen postipaketti. Taitaa olla joulupaketti. Niin avataan sitten jouluaattona, kun se on noin paketoitu, niin avataan se sitten jouluaattona toi paketti sitten, kun se on noin paketoitu. Kun se on noin paketoitu, niin avataan se sitten jouluaattona. Kiitos vaan. Näin, niin ei avata sitä nyt, kun se on noin paketoitu, niin menee jouluun sitten. Jouluaattona sitten katsotaan sitten tarkemmin. Tai jouluna katsotaan se sitten siinä. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin nyt mun täytyy ihan just lähteä jalkoja käyttämään siihen malliin, että lähtee. Että sori nyt vaan, kun ei tuu aamuvideoa, kun tämmönen ihan hikinen aamuvideo sen takia, kun ei vehkeet toimi. Mä en tiedä, mikä onko se nytkö se sitten kähti paskaksi mulla toi, vai menikö multa muistikortti? Yhtä en osaa sanoa, mikä siinä on, että se valittaisi muistikorttia niin saatanasti. Ja tänään on 19. päivä ja Liisa, Elisa ja Else on viettää limppareita. Oikein hyvää limpparia heille. Ja sitten on 20. päivä nytten tulossa. Ja 20. päivä tarkoittaa sitä lasten. Huomenna on perjantai, marraskuun 20. päivä, ja silloin on lasten oikeuspäivä. Niin kuin mä lukasin silloin yhdellä virheellä sen sanoin, että se on silloin. Näin. Nyt on 19. päivä, ja mä lähden tästä äkkiä menemään nytten, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt pitää kuhalta puhelimella, kun ei ole muita vehkeitä nyt, millä kuvata video. Niin kuvataan tällä puhelimella tää video sitten nopeasti nytten, kun ei ole muita kuvausvehkeitä nytten, kun tämä puhelin, millä kuvata video. On se sääli, että meikäläisen kuvausvehkeet on ihan perseestä nytten nykyään. Ei ole semmoista kunnollista kameraa, millä kuvata vehjeet, että kaikki pätkii niin saatanasti, että valittaa, ei toimi, on niin kuin on off, välillä toimii, välillä ei, ja nytkö se sitten levisi se meikäläisen kuvauskalusto sitten. Mutta ei voi mitään, nyt mun täytyy lähteä niin, että lähtee, käydä vessan kautta ja mennä niin, että jaloista lähtee, oikein mukavaa torstata kaikille, ja tällainen video tällä kertaa, kun kamerat ei ollut yhteistyöhaluisia meikäläisen kanssa. Kun pitää kuvata video, niin ei toimi silloin. Mutta näillä mennään sitten eteenpäin. Oikein mukavaa torstata kaikille. Tämmönen jämävideo tällä kertaa. Taisi mennä videon kuvaukset ihan penkin alle, että kolisee. Pidä hymyä huuleen. Pidä lippu korkealla, tai onko liukkaan, jos ei oma tilitä, pitäkää toisistaan huolta. Tämmönen video tällä kertaa tähän aamuun. Taisi videot mennä ihan perseelleen.